kuuluu, että Turoista täältä Kotkasta taas vierailee tänne Huutselle. Et voitte käydä suppaamassa Turon kanavaa tuolta YouTubesta. Kirjoitte sinne vaan Turde 99 ja otatte niitä skeittivideoita, tilaatte sen kanavan sieltä. Niin et me nyt meinattiin vähän haastattelua Turoa, kun se kerrankin tuli tänne taas chillaa meidän kanssa tänne Huutselle. Niin tää on ihan hieno homma, että nyt minä kysyn vähän kysymyksiä. No niin Turo, mistä sä oikein sait tän jutun, että sä alat tekee tuollaisia videoita tonne YouTubeen? Vitutti niin paljon. Oliko se sun syy, että sinun vitutti niin paljon, että sä käyt tekee noita videoita? Joo, ja siinä nyt tulee sponsorijutut, että me nyt sponsoroidaan tää Skate 1:ssä. Skate Maniacs. Oli se on hieno homma, että sä oot saanut sponsoreita tässä. Et milloin sä olet aloittanut ton skeittilautailun? Keväällä taisin aloittaa 9 kuukautta kohta olen skeittailu. Ja kuinka paljon sä oot nimittäin tehnyt näitä videoita? Et kuinka paljon sulla on mennyt aikaa noihin videoihin? 5 kuukautta. Mut kuinka kauan sun kestää, että sä teet sen videon? Päivä. Eli päivässä on tämän videon valmis? Joo. Nyt vähän näet sun temppuus, että mitäs kaikkea temppuus oot oikein niinku harjoitellut, että mitäs kaikkea sä niinku vetelet täällä kadulla yleensä? Ai mitä vetellä? Millä? Rullalaudalla mitä temppuus oikein niinku teet? Pariatikki. Tossa flippitrikki. Eli flippitrikkailu, okei. Ja vähän kaaree noit aksleiluja. Eli vähän niinku semmoista stallia. Joo, just vähän niinku stallia siihen. Okei. No, mikäs tää sun niinku esikuva oli alkaa niinku skeittilautailla ja tulla hyväksiin ja käydään tekemään videoita? Olikohan nyt noin perjantai? Kun kattelin vähän noita kotkalaisten muita näitä videoita ja vähän muita tyyppejä, niin päätinpä itsekin tehdä videon. Okei. Koska olen nopeasti kehittynyt, vaikka itse sanonko. Niin, eli kuinka paljon sä noin kesäsin, kun talvellahan sä oikein voi niinku skeittaa, niin kuinka paljon sä menee kesäsin niinku käytät aikaa siihen skeittaamiseen? Kyllä se on sellaisen 12 tuntia välillä. Päivässä? Joo. Eli siellä niinku skeittaat ihan niinku toden teolla? Joo, näin sanon. Eli siellä niinku yleensä niinku jos on halleissa skeittaamassa? Joo. Okei, no tää oli nyt tää haastattelu tässä näin. Et voidaan katsella sit lisää haastattelua vähän myöhemmin. Et Joo. kiitos tästä haastattelusta ja näkemiin. Joo.